Okei, moi. Tänään pelaillaan Unravelia. Unravel 1. Yritin jo kertaalleen kuvata tätä videota, mutta eipä onnistunut, koska taas siinä mikissä on jotain ongelmaa, että minun ääntäni ei kuulunut, koska juttu ei ollut tarpeeksi kunnolla kiinni. Että joo. Mä oon siis jo pelannut tästä nää 3 leveliä, mut siitä on jo aika paljon aikaa. Mä resettasin tän koko paskan, että joo. Vittu, en tiedä mitä selitä, mutta joo, tossa on tommonen hieno muistijuttu. Mä en nyt ihan muista, että miten tätä pelataan, koska siitä on oikeastaan aika paljon aikaa. Joo. Ensimmäinen leveli. Mä teen niin kuin jaksoja sitten näiden levelien mukaan, että tää nyt on ekalla jakso ja ekassa jaksossa pelataan ensimmäinen leveli ja niin edespäin. Mulla on tästä tää kakkospelikin jo ostettu, että siitä sitten tulee tän ykköspelin jälkeen. Kyllä. Mä siis katoin sen mun niinku Isaac-videon jonkin verran johonkin puoleen saakka. Ja ei vittu, mä kuolin kringeyteen. Muutenkin niinku mä selitin ihan omituisia. Siinä tarvitset lisää lankaa. Paina D-tä heittääksesi lasson. Joo, kyllä mä tän osaan. Ai vittu. Jesus Christ. Okei, mä laitan nyt nuo äänet pois, koska se oikeesti häiritsee. Mä kyllä näen sen sit sivusilmällä, jos siellä on jotain tärkeää. Okei. Joo. Kukkia. Paina S-ää. Ottaaksesi kiinni langasta. Tai tosta paskasta. Ja noise ylös takaisin painamalla ylänuoli. Paina väli. Hyppääksesi ton kolosen läpi. Ja musta tuntuu, että mun ei edes tarvi lukea noita, koska mä en legit jaksa. Mä en jaksa legit lukea niitä. Perkele. Koska joo, kai te nyt itse osaatte lukea. Lol. Mikä oikeesti älyväläys oli, että niinku mä piirrän itse noi vitun pikakuvakkeet tai noi pikkukuvakkeet. Koska mulla menee vaan enemmän aikaa sitten näiden videoiden uppaamisessa tai niinku mikä tää nyt sana on? Julkaisemisessa. Ja oikeesti, kun katsoin sitä Isaac-videoa, niin vittu, kuulosti siltä, että mun aivot on ihan mömmöö. Niinku, oh my god. Miksi tässä niinku on tommosia suomeksi nää niinku nappuloiden nimi niinku väli, mut sit muuten selitetään tää juttu enkuks. Oh, what the fuck? Pitääks mä tehdä nyt ramppa niinku? Joo, kyllä mä tän muistan. Mä en nyt ihan muista, että miten tätä pelataan, koska sit on oikeastaan aika paljon aikaa. Koska yritin kerran jo kuvata tätä. Mun aivot vittu ei toimi. Koska mun häiritsee niinku nää kärpäsetkin. Mun käsiin tuli kärpäsiä ja sit mä yhtäkkiä aivot rupee lankaa. Pitääks mä tehdä tähänkin tramppa? Ilmeisesti. Ai, mua pelottaa, että nää äänet on jotenkin ihan liian kovalla. Että sit yhtäkkiä kun mä alkin editoimaan tätä, niin huomaa, että mun ääntä ei kuulu. Tosi kiva. Niinku vittu, mä en enää jaksais. Koska niinku, kun mä tein sitä The Binding of Isaac videota, niin
Vittu, se oli tuskaa. Mä feilasin siinä jatkuvasti just tän hemmetin mikkiutunkaa. Joo, koulut alkoi. Ai niin, mä kans huomasin, että... ei kun ootas, nyt mun pitää keskittyä. Alanuoli ja väli. Joo. Näin. Miten mun piti nyt selittää? Niin siitä, että mähän olin siinä viime videossa selittänyt jotain, että ette voi kommentoida, mutta mä huomasin, että kyllä siihen voi kommentoida. Mä en tiedä, mistä mä olin saanut päähäni sen. No siis ihan kun mä olin joskus nähnyt, että ei pysty kommentoida niihin videoihin, mutta kyllä niihin pystyy kommentoida. En tiedä. Joo. Eli joo, pystyy kommentoida. Lol. Niin, koulut on nyt alkanut. Miten teidän koulunkäynti on lähtenyt? Itsellä en nyt tiedä jotain. Ei oikein hyvin ole mennyt. En nyt ole käynyt koulussa, koska no, en tiedä. En nyt vaan oo. Joo, mitä helvettiä mä taas selitän. No niin. Vesi laskeutuu, joo, laskeutuu. Apua. Mä sain mun huoneeseen vihdoin ja viimein pari sängyn. Niinku, en tiedä kuinka monta vuotta mä oon nyt ottanut mutta aivan helvetin kauan voi sanoa. Ja vihdoin mä sain sen. Ja tää on niinku jättiläinen. Mun piti mun miniääkaappi ottaa pois huoneesta. No en enää edes muista, mitä muuta mun piti ottaa. Mutta oikeastaan aivan järjetöntä. Oho. Sitten mä sain vitriini mun MLPille. Ja sain nyt tilaa sit mun LPSille tonne MLPitten vanhoille hyllyille, koska melkein no leikit kaikki mahtu tohon yhteen vitriiniin, paitsi ne pehmolelut. Et sitten, joo, jätän ton yhden hyllykön, jossa nyt on ollut koko ajan pehmoleluja, niin pelkille pehmoleluille, MLP-pehmoleluille. Mitäs? Niin, eikö täällä jossain ollut se nappi? Se hieno esine. Eikö vain? Täällä. Joo, sen piti olla täällä, joo. Se on täällä. No, tadaa. Mitähän voisi vaikka Sporea Unravelin jälkeen kuvata? Koska mun on tehnyt mieli pelaa sitä nyt. Mä en niinku... Siis se on mun yksi lapsuuden... Ihanin... Niinku yksi mun lapsuuden peli. Ja mä vasta hoksasin, että... Juma, mä oon niinku... Mä en oo ikinä... Mitäs? En oo ikinä läpässyt sitä avaruuskohtaa siitä. Ja niinku... Nyt mä en sit osaa laisinkaan sitä avaruusjuttua. Niinku... Mun isosiskon on pitänyt pelaa sitä mulle. Mä en oo vieläkään läpässyt sitä fucking Sporea. Että hyvin menee. En sit tiedä, että miten sen Spore-sarjan kanssa tulee menemään. Jos sen edes osaa läpästä sitä. Se on niin monimutkainen se avaruuskohta. Oh! Nyt mä oon ihan ruitistunut. Tadaa! Mitäs tässä? Hei, tuolla oli se nappi mun mielestä.
Niin oli. Joo. Menee hetki, että mä saan sen. Ui! Täydellistä. Mahtipontista. Ambulanssi. Mä en tajua, että miksi täällä aina on niinku ambulanssit? Mikä? What is? Voi vittu. Niin mietin tätä. Mitä? Miksi mä en pääse siihen? Siis, oh my god. Mä nyt toista kertaa tipun. Oh. Oh. Joo. Niin. Mitä? Hitto, toi oksa menee rikki. Mitä täällä on? Siis anteeksi? Miksi mun nyt toi piti tehdä? En tiedä. Joku muisto taas. Joku kakara. Jossain puumeessa. Ok. I don't care. Oh yeah. Oiskohan mulla mitään muuta kerrottavaa? Oi. Oi. Joo vittu. Mikä tää? Joo. Nyt mä löysin. Oi. Hei. Toimiks tää niinku sit ramppana? Toimii. Wow. Wow. Vitun kringää. Työnnetään B-kapulaa. Joo, mä muistan tämänkin. Siili! Oh my god, siis nyt mun storytime erittäin dramaattisesta tapahtumasta. Mä siis olin lenkillä koirien kanssa, as usual. Ja sit mä näin siilin. Mikä toinen oli? Tikka. Mut mä näin siilin niinku maassa. Mä oon silleen, siili. Meinaan siis astua sen päälle eka. Sitten mä niinku olen vähän miettinyt, että miksi tää ei oikein liiku tää siili. No, kappas vaan kun sitten käänsin sen, niin hyi mikä lemu ja se siili, se olikin kuollut. Niinku Jeesus. Ja se haisi aivan kauhealle. Siis aivan karseelle. Aivan järkyttävälle. Kiipeä nyt. Siis eikö tää tosiaan... Tää pääsee se. Eli... Mites mä nyt pääsen sit tonne? Näin, okei. Miten vitus toi nyt menee kiinni yhtäkkiä? Tunnelma vaihtuu, pelottavaa musiikkia. Ja oh god. Tää on vaikea kohta. Toi vitun kapula. Ei, mikä? No toi juttu. Kummin päin tää nyt olisi järkevää tehdä? Kai, no, ei sillä varmaan ole väliä. Muistaakseni siinä oli joku väli. Siis, että muistaakseni sillä oli... Joo, sillä oli jotain väliä. Eiku, oliko? Minä vittu tiedä. Niin no... Huhhuh. Ei. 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 Jes. Mä saan tällä ekalla kerralla tehtyä. Ei. Ei.
Noin. Vittu. Jos se olisi tippunut, niin... Perkele. Mä en nyt tiedä, että säästääks täällä mun lankaa, että mä irrotan nää solmut, mutta mä aina irrotan ne silti, jos vaan on mahdollista. Ja kertokaa please, jos on turha, koska vittu mitä ajan hukkaa. En tiedä, jotain ajan juttua. Tuolla on nappi, mä näin. Mä kyllä näin. Älä yritä. Mitäs? Oh! Mä tipuin. Oh! What the fuck? Lehtikasa. Hei, siellä on nappi. Oliks tää ensimmäinen leveli jo tässä? Ai no. Tää oli sitten nopea video. Oh. Meen safkaamaan. jep. Vittu oikeesti. Tapan jonkun, jos nyt kun meen kattoo tätä videoa, niin onkin jotain, että ääni ei oo kuulunut tai jotain muuta vastaavaa paskaa. Haukutus. Eli tommonen nappi. Mikä? Tistle and weeds. Weed? What? Jotain tistle ja kannabis. En tiedä. How beautiful this was when it was new. And how beautiful it still is, even though time has made it different. Eli jotain, että oi miten kaunis tämä oli, kun se oli uusi. Ja miten kaunis se silti vielä on, vaikka aikaa on tehnyt siitä erilaisen. Okei. Jotain lapsia. Siis miksi tää, onks nää aitoja kuvia? Tää näyttää Suomelle. Eikö selkit näytä? Ihan Suomen kesämökkeilyltä. Mistä nämä lapset ollaan niinku saatu tähän kuvaan? Siis joo, Suomi. Kuinka paljon näitä kuvia on? Mihin ihmeeseen tää Unravel niinku perustuu oikein? Koska täällä on ihan aitoja kuvia. No, anyways. Mennään vaikka... Oi, kattokaa, tuohon on tullut tommonenkin kuva. Mennään tsekkaa, että... Mikä sitten olisi meidän seuraava tehtävä. Jeesus, mikä ääni. Miten se vitu mummo ei niinku näe meitä tai jotain? Oi! Tommosia kukkia. Siis noita on Suomessa. Tää on joku Suomi-homma. Siis täällä on kaikkea kasveja, mitä on Suomessa. Oh my god. Kolme. Mitä? Onks noit 5? Ja mä oon löytänyt vaan 3. Lamppu. Eli seuraava tulee olemaan merellä. Mikä tää? Mitä nää? What? Joo, anyways. Tää on mun toinen video tällä kanavalla, mutta ensimmäinen jakso tätä peliä oli nyt sit tässä. Seuraava video tulee olemaan tästä The Sea-levelistä. Ja joo, toivottavasti tykkäsitte. Ja toivottavasti tulette tykkäämään tästä sarjasta. Ja näin. Mutta moikka nytten tältä erää.